osittain oma kuva ja myös mikä taiteen tekemisessä on niin kaunista on se, että se työntää mua tuntematonta kohti ja semmoista kohti niin kuin sanojen ja käsitteiden tuolle puolen. Mun mielestä se on aina läsnä esityksissä se semmoinen niin kuin itsereflektiivisyyden mahdollisuus. Diipit kelat itsestä. Nyt on sattunut jotain ihan hirveitä. Mulla on ollut työjärjen tällinen tanssin 2009 solo, Friend of Pianist, joka tutki niin jollain tavalla semmoista tytön mielikuvaa, kuvitusmatkaa ja seikkailua. Ja että, niin nyt mulla olisi kauhean tärkeää, että jollain tavalla tämä henkilö on niin kuin kypsynyt. Sitä tuodaan esille, tai että sekin on sitten tunne, mutta se on mulle jostain syystä kauhean tärkeä se tunteiden kanssa työskentely, ja enemmän vielä kuin että representoi tunteita. Niin, että, no niin, no representaatio voi myös olla apukeino tiettyjen tunteiden niin kuin, pääsemiseen niin käsiksi, mutta ehkä nyt jos haluan niin kuin, miettiä, että kumpi on ensin, niin ensin niin kuin, että tekee sellaisia asioita, jotka aiheuttaa emotioita. Millä tavalla niin kuin yleisö voi vaikuttaa teoksen estetiikkaan ja estetiikan syntymiseen? Ilman, että he kuitenkaan tulevat itse sinne niin kuin näyttämölle tekemään tai tanssimaan. Se on musta kauhean kiinnostava. Ja sehän monesti tapahtuu sanan välityksellä. Niin kuin, et ehkä sitten kuitenkin se sana myös elementtinä on hirveän tärkeä mulle. Ja niin kuin, koska sitä mä pyydän aina niin kuin yleisöltä sitä. Mutta mulla se liittyy selkeästi johonkin tarpeeseen tulla niin kuin nähdyksi monella tavalla ja että se teos tulee nähdyksi monella tavalla. Asia niin kuin sillä tavalla, että se jollain tavalla näkyy siinä, niin kuin, siinä, millä tavalla sä tulet kehoitesi näyttämölle, millä tavalla sä tanssit, millä tavalla sä niin kuin, puhut, muodostat ääntä. Semmoinen niin kuin yhteinen nimittäjä, minkä kanssa mä haluan, mitä mä haluan tuoda taiteilijana tanssiin mukaan.